Se on isompi kuin SD-kortti. Joo. Pitää vähän miettiä. Saankohan me karhu sponsoriksi tähän? Karhun tölkit pöydällä. Oikein greenillä menee kääntyä. Ei näe tuota palloa ollenkaan tässä kuvassa. Näkyy se siinä lopputuloksessa varmaan, mutta kyllä siellä tuloksessa näkyy. Paljonkohan karhu maksaa mulle tästä videosta? Nyt näkyy pallokin. Nyt näkyy pallokin kuvassa. Joo, mä löin täydellisen työn. Täydellinen käsi. Tulee hienon näköinen taiteellinen kuva tuosta telkkarista. Se nakkaa tuohon tommoset valojuovat, tommoset tiirut. Tosi mahtava. Mä oon niinku... No tämmöset näissä vanha-aikaiset telekkarit. Mä oon niinku... Young boy shooter. So exciting. Miksi mä puhun englantia? Miksi mä puhun aina englantia, kun on kamera lähellä? Is there some... Hei, iPhone ymmärtää paremmin englantia kuin suomi. Tämä ei ymmärrä mitään, tämä on, en sano merkkiä, mutta... Olikohan tää HD-kamera? Onkohan tässäkin HD? Oi, kun tulee hienon näköinen liikkutoku. Nyt on nää 50 jäljellä. Pitäisikö mun lopettaa? Ei tässä ole mitään järkeä. Karvaturrikka nukkuu siellä. Pahahajuinen hengityskään ihan. Se on uskomattoman pahahajuinen hengitys. Hyvän näköinen tässä kuvassa. Oi, kun sulla on. Se on semmoinen turvakarri. Karvaturri. Turvakarri. Hengitys on kyllä uskomattoman pahahajuisen kalahajuinen. Ei se kamerassa. Eikä se voi sille itse. Ei se kamerassa niin aina. Ei se kamerassa niin haise. Ja kun tämä riittäisi tämä kuvaus, tuli jo 3 minuuttia. Lucia. Se on melkein Hyvän näköinen kattoo. Tämähän se... Teikö mä jotakin semmoista kuullut? Älä kiusaa. No ei. Oi. Tää pikku. I'm tired. Don't disturb me. Kyllä tämä on jonkun Andy Warholin kuvaukset voittaa vai ylivoimaisesti kuvaa nukkuvaa vai puoliunessa olevaa koiraa. Sekin mahtaa nukkua. Lucia aina välillä käy meidän jomakuvan juomassa. Onko tämä riittäisi tämän kuvaus? On niin väsyy, että ei jaksa. Mene sille näkee kiinni. Lopet. Heippa.